Bonjour, mä olen Viljami, mä oon IUC Suomen projektipäällikkö. Ja tänä kesänä me lähdetään tekemään tällaista projektia, että me mennään viimeistelemään koulu, maalaamaan paikkoja ja laittamaan pulpetteja paikalleen ja laittamaan ovia ynnä muuta. Ja projektin budjetti on 12 000 ja toivotaan, että saadaan mahdollisimman paljon vielä tässä kevään mittaan koko. Moi, mä oon Petri. Viime kesänä olin Ugandassa IUC:n kanssa vastaavassa projektissa. Ja kokemus auttaa paikallisia oli sen verran mahtava, että heti kun kuulin tästä Senegalin projektista, niin ilmoittaudun mukaan. Ja tänäkin kesänä olen lähdössä Afrikkaan. Moro! Mä oon Roba. Suureksi hämmästyksekseni 24-vuotias. Mä olen menossa sellaiseen paikkaan kuin Bignon, sellaisella alueella kuin Casamance, viimeistelemään koulurakennustyö, jonka espanjalaiset kaverit aloitti noin vuosi. Morjesta, olen Santi, olen 20V ja kuulin pari kuukautta sitten tästä projektista ja sain tommosia. Mä ajattelin, että hitsi mun pitää olla messissä tässä projektissa ja olen menossa sinne.